Okei, halota YouTube, what's up? Long time no skate. Nyt on niin monta sadepäivää ollut putkeen, että oli pakko vaan tulla shreddaa, oli märkää tai ei. Mä oon tässä niittykumpuun tullut skateparkille. Kelasin, että koitan ottaa videon. Tuossa viimeksi kun olin niittarissa, niin sain jonkinlaisen feikki frontside flipin tosta bumpista. Niin mä kelasin, että tänään voisi ottaa sen kameralle. Ja jos se tulee helpolla, niin me lähdetään hakemaan vielä Bonarina frontti kaba flippiä siitä samasta bumpista. En tiedä mitä tulee, mutta katsotaan. Let's get it. Boom! Yes, kuten näkyy. Aika märkää on vielä. Tässä on lätäkköä joo, mut ei se meitä estä, että vedetään tästä bumpista, niin kyllähän tää sopii. Siinä oli eka taisi vähän varpaat nappaa kiinni, niin kyllä se pitää nätimpään ottaa. Joo, aikamoisen duunin takana oli toi frontside half cap flippi. Pakko sanoa, että melkein kaikki temput tohon bumpiin heittänyt. Mut tää oli niinku ihan sieltä vaikeimmasta päästä. Verrattuna johonkin nolliin big heeliin, fake big heeliin, niin tää oli moninkertaisesti vaikeampi. Yllättävän hankala temppu toi frontside half cap flippi. Pakko arvostaa kaikki, jotka vetää isona. Kaikille shreddaajille oikein hyviä sessioita. Pistäkää peukkuun, laittakaa kanava seuraukseen. Ensi kertaa. Boom!